Siviile, terve! Otetaan tämmönen pikainen, mielenkiintoinen uutinen Chili-maailmasta. Elikkä niin kuin otsikkokin sanoo, niin Carolina Reaper ei oo enää maailman tulisin chili. Ja ennen kuin kukkaan ryntää sinne kommenteihin kommentoimaan sitä, tätä ja tuota chiliä, tai sitten kuinka omassa mummolassa tai naapurissa kasvaa sitten varmasti tulisempi chili, niin puhutaan siis virallisen mittauksen mukaisesti maailman tulisimmasta chilistä. Eli pitkähän Carolina Reaper oli maailman tulisin chili noin 1,7 miljoonaa tai 1,6 miljoonas koville tulisuudella. Nykyään siis tulisin chili on Pepper X. Carolina Reaperin sekä tämän Pepper X:n taustalla on Ed Currie ja Puckerpot Pepper Company. Ja kyse on siis ihan virallisesta, kontrolloidusta ja pitkäaikaisesta mittauksesta. Tuotakin Pepper X:n tulisuutta oli 4 vuoden ajan mitattu. Eli kyse ei ole siitä, että otettaisiin yksi ainoa chili, josta sitten mitattaisiin tulisuus, koska yksilöiden välillä tulisuudet saattaa vaihdella, niin tosiaan 4 vuoden ajan tuota mittausta oli sitten tehty ihan kontrolloidusti. Ja nyt sitten Pepper X on maailman tulisin chili. Niin kuin sanoin, Carolina Reaper on siinä 1,7–1,6 miljoonaa skovillea, ja nyt Pepper X on virallisesti jopa 2,7 miljoonaa skovillea. Eli kyse on varmasti chilistä, joka polttaa pahasti, ja ei, en meinaa siitä mitään haastetta tehdä yms. Minulle kelepaa sitten ne vähemmän tulisekin. Ei siinä, tämmönen lyhyt video tällä kertaa. Minä oon Chili Ile, ja ei se polta pahasti, paitsi Pepper X polttaa.